Moi! Moi! Kuka sä oot ja mistä sä tuut? Mä oon Emma Kuusinen ja mä tuun tuolta Tampereelta. No niin, mitä sä tulit tekemään tuota Inderesille? Mä tulin kehittämään yhteisöä ja tekemään sisältöä yhdessä yhteisötiimin kanssa. Minkä sellainen tausta sulla? Mä viimeistelen nyt mun taloustieteen opintoja tuonne Vaasan yliopistoon. Jes, mitä tota sä tykkäät sitten tehdä vapaa-ajalla? Mä kudon ja luen ja tykkään seurata, mitä maailmalla ja pörsseissä tapahtuu. No niin, tervetuloa tiimiin. Kiitti.